No niin, hyvää päivää mun kuulijat. Tota, mä haluaisin selittää teille tämmöisen tarina, tämmösen tarina, mikä mulle kävi, kun tota, mä olin, olin pyöräilemässä, pyöräilemässä. Tämä oli aika spirituaalinen kokemus. Tota, mä kuuntelin siihen tota, Truth levyyn tota Spiritual Alchemy. Ja tota, siinä vaan oli semmoinen verse, jossa sanottiin silleen, että illuminate the path of the seeker who walks alone into the mind of a mystic where the seeker may be known. Ja sitten mä rupesin niin kuin, tavallaan siinä näkee mun kolmannes silmäs semmosia erilaisia reittejä niin, kuin, reittei, niin kuin siinä tiessä periaatteessa semmosia hohtavia. Toiset oli punaisia ja toiset oli vihreät, niin mä kelasin, että okei, okay, että vihreät reitit on varmaan niitä oikeita. Sitten mä lähdin niin kuin, seuraan sitä reittiä, reittiä, joka oli niin kuin, vihreä. Ja mä loppujen, lopuksi, mä loppujen lopuksi, mä seurasin sitä jonkun aikaa, niin mä päädyin semmoiseen, semmoiseen uuden semmoisen koulun niin pihaan. Ja sit siinä koulun pihas siihen niin kuin asfalttiin oli piirretty sellainen. Sellainen tavallaan tietty semmoisen illuusion, jossa niin kuin, on mustia ja valkoisia neljöitä, mutta niin, ne jatkuu semmoisena niin putkena sit, niin kuin, että siinä on neljä seinää ja sitten ne jatkuu silleen, että siinä on se perspektiivi. Niin joku Kersa oli varmaan piirtänyt sellaisen siihen, siihen tota, maahan ja se, se oli tosi hyvin tehty, se niin on vittu matemaattisesti täydellinen, varmaan joku autisti siellä takana ja, ja sitten tota... Ja sitten tota, siinä, vaan, siinä vaan sitten. Ö, siinä sanottiin. Siis, kun mä, kun mä katon, katon sitä, niin se ei ollut ihan täysin valmiiksi, valmiiksi niin piirretty. Ja mä en olisi ikinä löytänyt sitä. Tai se niin kuin, näytti semmoiselta niin Rabbit Holeilta periaatteessa. Just. Mä en olisi ikinä löytänyt sitä, jos mä en olisi kuunnellut tätä tota levyä. Ja tota, silleen. Sitten kun mä lähdin siitä pois, niin sit, sit siinä just sanottiin siinä levyssä just jotain So despite what you have heard and never mind what you have seen on this earth, it's not real like a matrix, a dream. Niin se on just sillä mä rupesin just miettimään, että, että mitä, mitä niin Jumala yritti oikein niin kuin ilmasta mulle täällä tää niinku visiolle, että et niinku, mä rupesin ajattelemaan, että et Jumala niinku täällä sitä, että että tota... Et, tavallaan tämä todellisuus on niinku illuusiota, joka perustuu siihen niinku halkeamiseen. Ja se perspektiivi perustuu siihen halkeamiseen samalla tapaa kuin niinku kun on se sakkilauta lattia, niin voi ajatella, että se symboliikka, just se, se tota, G, ja sit, kompassit ja se viivain, niin vaan ajatellaan just, että et, et, et miltä, miltä, Jumala sitten niinku näyttää, jos Jumala ei olisi perspektiivissä. Niinku tavallaan, et miltä se näyttäisi ja missä se olisi. Niin. se on just sellainen juttu, jota mä rupesin tuosta kelaa aika, aika, monia muitakin juttuja, mutta toi oli vaan semmonen aika diippi kokemus, koska, koska tota, en mä tiedä, en mä tiedä, mut, mut niinku silleen, että tämmösiä, tämmösiä juttuja, tämmösiä juttuja toivottavasti, toivottavasti tajusitte, mut joo, kiitos.